Se ei tässä muokin lähtee, vittu mä kuolen tän. Ei, sieltä tulee äijä! Sanokana. Oli se täällä. Sai kyllä kirkko varmaan. Hui! Oletko kirkossa? Oli! Kirkko herra Paddington. Miten tippu? Saitin lyks. Saitin. Vitti. Siis tää on ihan paska tää hiiren rulla. Tää on ihan välikköä. Sit kun mä teen jotain flikkiä, niin sit se hyppää aina. Pommi sieltä. Tää on longin puolet. Paskes. Hyvä. Puski pankkimaan 11 HP. Onks se vika? Saitti auki nyt. Vika roskis. 33. 21. Nois. Se oli fountain. AK vastaan paskaa se. AK vastaan paskaa se. Vittu! Kummakin... Nice. Vitu minkos. Nice Teemu. Nice. Okei, mä otin jostain neljäs naatis. Meille äkkiä. Meille! Halo? Puskee se midissä lähellä. Yks meni TF. Ne spammis sitä. Halo. Halo. Vähän kattelee seiniä, kun mä tiedän. Kaikki kuolee nyt. Sä et sen rahaa, jos kuolet jälkeenpäin. Siinä on avikko mun ruumi. Missä sä nyt vertit? Hyvä säästä. Toi oli aika hämmentävä. Mitä? Mitä mä koetan? Shortti. Oi vittu. Se on 20. Okei, okay, kuole. Okei, pusketetaan valkkaan. Sait. Nice. Hende lagaa ja tykittää. Joo, varmaan ampuu Hende, kun se vittu tökkii tossa vaan. Joo. Mä ajan sen. Oh, banaani! Se on yksi. Se on siis kukkaruu kyllä oikealla. Tulee vasta. Ei saa äitille. Se on M4 kuke. Pankki, pankki. Se on pankki. Vähän tökösti voitettu, mut ihan suoraan. Oi. Hyvä. Hei, siinä on 3 äijää sortilla tai 4. Ei paska. Miten mä sain assisti? Nyt tuli siis molotovit läpi. Hende! Hende, miksi sä hypit? Miksi sä hypit? 81 tehty. Jere! Nice. Hyvä, toi oli alfa. Ikkuna. Tuo. Tuli alas. Mitäs?
Jere! Nice. Äijä! Ei jumala! Kirkko vika. Joo, Kirkko Paavikko. Tuolla on vessapöytiä rengässä kaala ympärillä tuon vika. Pappanauro. Ai vittu, kun se tuu päähän toi. Se oli siinä mun vieressä koko ton rundin. Kuulikohan sen nauru? Onks vikas tieto? Herra jumala, voitetaanko kyllä treenata? Miten se tuli vielä ennen vittu täydellinen? Jami! Miks sä neuvot mua tolle siin tekemään? Mulla on paskat housus. Kaks. Ei oo pelipäivä. Ei oo pelipäivä! Takas herran jumala! Yks hei. Nyt on toki varoittaa. Ei siinä oo kolme ja mun ruudus! Ai! Go work your makik. Se on vihu. Tässä on enemmän. Tää on vähän jännittävä. Ja se on ässä! Nyt ajat vähän skarppaa siellä. Monsterit on hyvä. Ei pläni, paska! Se on smokeita, ikkunat. Se heitä smokea, mene se hiekkasäkki taakse ja defas siitä. Mä niin lovin. Niin, niin, mut kun siis se hiekkasäkki ja dökaa. Dökaa. Tästä, noin. Tää. Ai, sulla on 10 sekunnin defu. Mitä? Mi on leikka. Vesi varmaan erä. Hieno kytkin. Ei vittu, sortil. Siinä oli yksi, sai mua AK. Kaks sortil. Kaksi sortil. Vähän jännittää. Hänellä oli pistoli. Tuo toisella oli kyllä AVP. Ei, tää on koutti! Ei! Sit mä tuun poistaa sen vaan. Saat. Läsään sait. Ylälippu. Nice. Sä kusit omankin smokes. Ne on nyt molemmat tässä täkissä. Tää valo tyttö. Sä kusit sen valonkin. Tihu tullu!
Tää on farssi! Sä saat nyt Henne kikkiin. Jaa, baby! Mä hyppäsin kyllä akuun eteen, mutta... Niin, mä olin ihan heittämä sitä. Kampi juoksee sieltä tankkoja, ja se hyppää siihen eteen, ja se osuu siihen. Siis jos ei, joku oli farssi, niin tää... Mä oikein tiedän, pitäisikö mä ajatella, että Teemu positiivisesti puhuminen auttaa. On hiljaa. Se auttaa. Se auttaa, joo.